palvelussa. Joo, tiedän, tämä saattaa kuulostaa vähän huvittavalta, mutta mun mielestä rikoksesta epäilty on asiakas, ei rikollinen. Jos tätä epäiltyä alkaa käsittelemään rikollisena, niin sehän alkaa käyttäytymään kuin rikollinen ja siitä seuraavaan tyhjänpäiväistä jankkaamista. Jotta rikoksesta epäilty tuntisi olonsa ihmispäiseksi, mun täytyy saada se vakuuttuneeksi siitä, että mä en syytä sitä, vaan tutkin. Pyri puhumaan rauhallisena äänenä ja luomaan ilmapiirin, jossa asiakas tuntee olonsa turvalliseksi. Silti mun on erotuttava mun asiakkaista, sillä joissain tilanteissa mä itse saattaisin toimia samalla tavalla. Siis saattaisin, mutta en oo toiminut. Tekis mieli, mutta en oo tehnyt. Tässä mun ammatissa suomen kielen tärkein tapaluokka, sehän on kandidinaali, isipäätteiset verbit. Tätä sijamuotoa kutsutaan usein pilkallisesti jossitteluksi. Jos nämä pilkkaavat jossittelijat olis vuoden mun ammatissa, ne hiljenis ja tajuais, että moraali mitataan yön pimeydessä, raivon ytimessä. Mutta jos totta puhutaan, niin pahuus on kärsinyt inflaation. Siinä on huolettomassa käytössä lähtenyt pois kaikki voima ja merkitys. Suurin osa kirjatusta rikoksista on virheitä, mokia, arjen ajattelemattomuuksia. Edes tapon harteille ei pitäisi kietoa pahuuden jylhää viittaa, sillä tappaahan voi kuka tahansa. Tappo ei ole suunniteltu, se on pikaistuksessa tehty teko. Kohta alkaisi ylilyönti. Mä pidän itseäni myös mahdollisena tappajana, mutta vielä ei ole elävä poistunut esteitä teotieltä. Pysyviä esteitä on ammatti, pysyvä työpaikka ja tietoisuus teon lopullisuudesta. Asiaa. Tämä tässä on mun työhuone. Työhuoneen pitää olla persoonaton. Jos seinillä on yksi kuva tai juliste, niin asiakas kiinnittää huomionsa siihen ja erehtyy asiasta. Edellinen rikoskomissaari oli unohtanut kuvan kalastusreissulta seinille. Keskiarjan pörkölön intensiivisen kuulustelun mä huomasin, että asiakas oli ollut jo 10 minuuttia Norjan puolella. Tämän mun työhuoneen asiakkaat saa sisustaa niiden omilla tarinoilla. Kalenterista mä huomaan, että tänään onkin syyskuun 22. päivä. Päivä ja yö on yhtä pitkä. Vuodenaikojen oikut ei yleensä jää mun mieleen, mutta nyt samalla kun mä tutkin mun työpöydälle ilmestyneen katoamistapauksen faktoja, mä huomaan tarttuvani päivään taitekohtaan. Tästä alkaa pimeys, joka päättyy vasta maaliskuun 20. Mä olin juttuva ajatuksen kuin huonoon kertosäkeeseen. Kuulustelupöytäkirjan katoamistapauksessa oli jotain niin outoa, joka sai mun aistit virkistymään. 43-vuotiaan miehen katoamiseen epäiltiin liittyvän jokin rikos. Älä demme!